olin takillan tai jonkun sen. Meikä pamautti kuolet ja sit saatana heti kun tuut sieltä ulos, niin vittu vasemmalla sinusta. Mä ammuin sitä kaulaa, mutta se ei kuollut. Ammuin sitä 2 kertaa päähän ja se ei kuollut. Vissi on nyt puskemassa mut. Vissi, mitä sä oot tullut? 855 on 1. Kiitos. Ei vittu takilla alku puskee vissiin. No, paskossa. Se lähti makaamaan. Joo, se osaa tehdä senkin. Ei se kuollut! 6 helmettiä ihan vitusti. Oho. Jäi. Killasit seuraava. Ja se tulee puskeen sinua. Se kuormi, nyt jäi takilla. Joo, nyt puskee sit killa vitun kovaa. Niin nyt varo. Sekä voi puskea mut nyt. Se puskee sut nyt ihan vitun kovaa. Joo. Se ei vaan voi puskea sinua, vaan se vittu puskee sut ihan vitun kovaa. Jäi. No niin. Hyvä.